Terve ja tervetuloa uuden suunnistusvideon pariin. Ollaan Mikkeli Jukolassa ja lähdin juoksemaan Helsingin suunnistajien kakkosjoukkueen nelososuutta. Siinä oli vaan sellainen pieni lapsus käynyt, että meidän joukkue oltiin hylätty jo ennen mun osuutta, niin mun piti sitten ottaa 45 minuuttia kärjenvaihtojen jälkeen, että pääsen tonne metsään. Eli kärkivaihto kello 3.13 ja mä sitten pääsin lähteä kello 3.58 tonne nelososuudelle. Mutta eipä siinä mitään, lähdettiin kuitenkin loputkin juoksijat tekemään hyviä suorituksia ja nauttimaan Jukolasta. Täällä on varmaan sekä vanhoja katsojia että myös sellaisia uusia katsojia, jotka joskus tulevaisuudessa valmistautuu ensimmäiseen Jukolan viestiinsä tai muuten vaan haluaa nähdä, miltä se Jukola näyttää juoksijan silmin, niin sellainen huomio tuosta karttapalasta, että tuossa karttapalalla näkyy kaikki hajontarastit, mutta kilpailussa siinä kartalla ei näy kuin se oma hajonta ja ei näy mitenkään, että millä rasteella sitä hajontaa on. Ja sen takia niitä koodeja siellä huudellaan me tässä. Mutta sitten itse suoritukseen, niin koitin tässä alkukiihytyksen ottaa sellaista sopivaa matkavauhtia, että en halunnut mitään ihan älyttömiä happoja tossa vielä ottaa jalkoihin, että siinä ei kuitenkaan kovin montaa sekuntia olisi säästänyt, jos olisi lähtenyt repimään. Yritin sitten ykkösvälille miettiä vaan huolella hyvän reitin valinnan. Ja toi olikin vähän samantyyppinen väli, mitä olin nähnyt ykkösosuuden aikana TV-lähetyksessä ja jälkikäteen sitten selvisikin, että sehän oli ihan sama väli, että samoja hajontoja juostiin sillä ykkösosuudella. Siinä kun ykkösosuutta katsoi, niin näkyy, että tonne meni suunnilleen pari eri letkaa tuosta tuon ensimmäisen aukon läpi. En ihan tarkalleen tuossa muista, että mistä ne meni, olisi tiennyt sen perusteella aika hyvin, mihin nuo urat menee. No, mulla oli suunnitelmana, että mä hyödynnän vasemmalla puolella olevaa tietä ja sitten sieltä suoreunaa ja vihreätä notkomuotoa pitkin rastille. Tää alku oli vaan vähän tämmönen, että ei oikein osannut päättää, että mikä olisi hyvä reitti. Mietin, että ottaisi ensimmäistä ajouraa ja sitä pitkin sitten tonne suoreunaan ja sieltä tonne vasemmalle tielle siihen kohti, missä toi polku tonne lammelle jatkuu. Tossa sit vaan aloin kattelemaan, että meniköhän mä jo se ajoura yli muuten. Sitten käännyin takaisin, joo, tässä se on, mutta on muuten todella surkea, että jatkan tätä uraa pitkin kuitenkin, että on nopeampi ja menee oikeaan suuntaan. Se oli tosi vetinä se ajoura siinä, että se olisi vaan melkein hidastanut. Ja tää ura nyt oli tämmönen ihan kunnon polku. Vähän pelkäsin, että joutuisi ohittelemaan aika paljon aikaisempia osuuksien juoksijoita, mutta eipä muodostunut kyllä yhtään ongelmaksi, että hyvin oli metässä tilaa. Johtuu varmaan siitä, että oli sen verran vaikeat radat, että siellä oli varmaan aika moni vielä ihan ensimmäisillä osuuksilla. Ja sen lisäksi, että radat oli vaikeat, niin oli myös ihan vähän ylimittaiset ihan niin kuin kärjellekin. Mutta siitä tultiin tuohon suoreunaan. Urahan olisi jatkunut tonne suoraan ja siinähän munkin olisi oikeasti varmaan kannattanut mennä, että siellä olisi mennyt sitten tuolta oikean puolen tieltä tuolta seuraavasta tien mutkasta sitten varmaan urarastille asti ja olisi varmaan ollut nopeampi kuin tämä vaihtoehto. Tässä ei nimittäin ollut mennyt melkein kukaan, mikä oli vähän yllättävää, koska kyllä tämä reitinvalinta mulle ainakin osui aika hyvin silmää tosta, niin olisi voinut kuvitella, että joillekin muillekin. No eipä siinä mitään, mä tiesin, että kuitenkin toi suoylitys on varmaan hyvä ja
sitten pääseekin tielle ja tuolla lopussa kyllä pitäisi olla jo jotain uraakin. Tääkin oli vähän tämmönen tukkonen ajoura. Ja ei ollut kukaan mennyt tästä varmaan. Tuolla oli joillain vielä lamppuja päällä, tuolla eessä näkyy pusikossa. Tulee lamppu. Itse oli siinä jo joskus varmaan tunnin aikaisemmin kattonut, että joo, että eihän täällä lamppua tarvii. Ja silti siellä jotkut lähti vielä mun kanssa samaan aikaakin lamppu päässä. Mä en tiedä, onko siinä sitten vaan niin isoja eroja, että miten näkee pikkasen hämärässä vai onko se vaan joku semmonen, että kun on kilpailuohjeesta luettu, että osuudellaan hämärää, niin sitten sinne laitetaan se lamppu. Koska kyllä tuolla mun mielestä oli ihan päivänvalo. Mutta joo, tosta vaan yritin sitten suolla mennä suunnalla tonne tuohon valkoisen metsän laitaan. Ja tässä sitten vähän vaan kattelin, että kannattaako mennä enemmän suon puolella vai metään puolella. Ja tuolla olikin rasti, jossa oli käynyt aika paljon porukkaa ja siitä lähti sitten hyvät urat tonne tietä kohti. Niin ajattelin sitten hyödyntää niitä niin paljon kuin pystyy. Mä oon ennen juossut aika paljon noita aloitusosuuksia, niin on tää kyllä ihan eri kisaa täällä nelososuudella kuin aloituksessa, että tällä saa niinku suunnistaa ihan yksi ja sitten on noita uria nopeuttamassa menoa aika hyvin. Aloitusosuudella mennään vaan koko ajan ihan jonossa ja sitten kuitenkin rasteille suunnistaminen on jonkin verran vaikeampaa, kun sinne ei mene niitä uria. Kun yleensä käydään vielä niin kaukana, että Venlojen viesti ei ole käynyt niillä alueilla ollenkaan. Tässä nyt on tämmönen lyhyt tiepätkä ja yleensä ollut tapana näillä tiepätkillä selittää jotain kanavaan liittyviä asioita tai vastailla kommentteihin tai jotain muuta aiheeseen liittymätöntä, niin tuli tuossa johonkin videoon sellainen kommentti, että voisin tehdä vaikka sinne kanavan jäsenille sellaisia videoita, missä ei näy tuossa kartalla tuota GPS-viivaa ja videon katsoja saa sitten itse seurata, että missä mennään ja laitan sitten siinä rastivelin päätteeksi ratkaisun, että mistä on mennyt, niin voi tarkastaa, pysyykö kartalla. Niin siellä jäsenpuolella on nyt ensimmäinen sellainen video katsottavissa. Se on sprinttitreeni, mutta tulee varmasti tollasiakin videoita sekä sprintistä että metsästä, niin jos sellaiset kiinnostaa ja muutenkin kiinnostaa tukea kanavan toimintaa jäsenyydellä, se on vajaa 3 € kuussa. Niin kannattaa harkita sitten sitä. Mutta nyt mennään tonne metikköön. Mä halusin tosiaan mennä tonne suon laitaan, koska olin todennut reeneissä, että nämä suot on ihan hyviä vaihtoehtoja, että siellä on yleensä tasasta ja ei ole ainakaan hirveästi mitään kivikkoa tai muuta. Tää nyt oli vähän tämmönen tukkosempi yksilö ja oli aika paljon poikittaista puutakin tuossa suon reunassa. Mutta ihan hyvin tuosta pääsi menemään. Oli pientä uraakin jo tässä kohtaa, niin ajattelin, että varmaan tonne rastillekin sitten menee jotain. En mä vielä tässä vaiheessa tiennyt, että tää on tosiaan aloitusosuuden kanssa samoja hajontoja. Jos olisin sen tiennyt, niin olisi kyllä varmaan aika varovaisesti lähtenyt tätä rastia ottaa. Siellä tuli niin isoja virheitä heti näillä rasteilla aloituksessa, että harvoin tulee. Ja on toi mun kivirasti tuolla Tiheikössä kyllä aika haastavaa varmaan ollut yöllä tyhjää metsää ilman uria. Mutta tässä oli tämmönen hyvä ohjaava muoto. Tuolla vasemmalla oli tommonen iso jyrkänne. Ja sen reunaa vaan lähtee tonne nousemaan, niin sitten ollaan jo aika lähellä. Et sitten siellä on vielä muutama kohde, mitä voi lukea. Ja tuolla rastiympyrän reunalla on toi iso kivi ja jyrkänne.
niin niistä ajattelin ottaa sitten ihan viimeisen tarkan suunnan kohti rastia. Vasemmalla toi jyrkänne alkaa nyt loppumaan. Sitten yritän pysyä tässä aika lailla käyrällä. Ja just tähdätä tonne ympyrän reunalla olevalle isolle kivelle. Tossa vähän hidastelin ja katsoin vielä kartalta, että mikä toi tuossa vasemmalla puolella oleva juttu on. Ja sen sitä hoksasi aika äkkiä, että se on just toi käyrämuoto, missä halusinkin olla. Ja tässä menikin jo pientä uraa. Se oli ihan kiva. Sitten mä jotenkin ajauduin tänne ehkä vähän liian alas. Katsoin, että mä oon jo täällä vähän niin kuin jyrkänteen alapuolella. Et tarkoitus oli, että olisin ollut enemmän tuolla kiven vasemmalla puolella. Sitten mun piti vielä vähän tässä tarkistella, että onhan tää nyt oikea paikka. Ja joo, kyllä siinä on oikea kivi ja jyrkänne. Ja sitten kun mä siinä tarkistelin, niin jäi ehkä se tarkka suunta pikkaset tuossa puolitiehen. Kyllä mä nyt niinku ihan periaatteessa suunnilleen oikeaan suuntaan meen ja onkin ihan todella lähellä rastia. Mutta ei mulla ollut sellaista varmuutta. Että nyt kun tulin tähän, tossa oli eessä tommonen poikittainen ura, missä noi tyypitkin meni. Niin eihän mä tiennyt, että onko mä rasti oikealla vai vasemmalla puolella. Sitten mä kävin pikkasen vilkasen tuolla vasemmalla, että joo, eipä näy. Ja ei se voi enää ylempänäkään olla. Että se on oltava nyt tätä uraa sitten alaspäin se rasti. Että ihan selkeä huolimattomuusvirhe. Ja siis olin kyllä tosta GPS:stäkin näkyy, että olisi tosta niinku periaatteessa melkein voinut jo se rasti varmaan nähdä, jos olisi vaan pikkasen tarkemmin vielä vilkassu. Et joku 10 metriä rastilta. Kakkonen oli lyhyt väli ja vähän tai aika paljon selkeämpi kuin edellinen. Tässä oli selkeä tää ensimmäinen mäki vaan ylös ja sitten tuolla tommonen suonotko, jonka taakse pitää mennä. Ja sit varmaan toi kumpare näkyy aika hyvin kaukaa. Ja tuolla jo vasemmalla vähän vilahtikin. Nyt näkyy selkeästi, että siinähän se kumpare on, jonka takana jyrkätessä rasti on. Seuraavaksi olikin vähän reitinvalintaväliä. Näitä reitinvalintoja oltiin kyllä mietitty aika paljon, kun valmistauduttiin kisaan. Ja naisten kisaa kattoessa väiteltiin seurakavereiden kanssa oikeastaan koko ajan, että kannattaako noita järvenrantojen mahdollisia kalastajan polkuja hyödyntää. Ja no tässä nyt tarjottiin tuollaista järvenrantaa ja siellä ajatteli, että on varmaan joku kalastaja tai oikeastaan kalastajan vaan suunnistajien polku. Niin, menin sitten sinne. En tiedä. Liveloksi ei oikein suostunut yhteistyöhön, kun oli just joukkue hylätty. Niin en ole pystynyt ihan hirveästi vielä analysoimaan nopeasti näitä reitinvalintoja, mutta ainakin mä hävisin tällä osuudella niin paljon ja kuitenkin loppu meni ihan ok hyvin. Niin musta tuntuu, että aika iso osa tappioista on tullut tällä ensimmäisillä hajonnoilla. Ja en osaa kyllä sanoa, että oliko tää sitten kuitenkaan mikään huippureitinvalinta, tuskin oli. Että tuolta olisi varmaan suoraan mennyt niin hyvät urat jo tässä vaiheessa, että olisi melkein voinut mennä tota viivaa pitkin ja sitten tuolta C1 kautta vaikka ja sieltä noiden jyrkänteiden välistä tuollaista keltaista viivaa tai sitten mäen päältä rastille.
kyllä täällä tämmönen polku meni, mutta ei tää mikään suora tai nopea ollut, että tämmönen vähän pujotteleva ja tuolla kohta tulee vielä vastaan vähän vaikeampiakin paikkoja. Pitää kyllä analysoida tätä alkua vielä jossain vaiheessa vähän enemmän, että oli aika ratkaiseva pätkä kyllä varmaan tälläkin osuudella, niin kuin oli myös aloituksessa. Tämän jälkeen tämä helpottui kyllä tosi paljon, että sitten oli aika paljon yhteisiä rasteja ja hajonnatkin oli sellaisella vähän avoimemmalla ja aika selkeällä alueella. Eihän tämäkään alue nyt tälleen päivällä ollut mikään niin kuin liian haastava sinänsä. Ja varmaan olisi se siellä aloituksessa yölläkin ollut monella ihan tehtävissä, jos olisi vaan pikkasen ottanut ehkä malttia siihen suunnistukseen. Hyvä tältä huuella. Mutta on tuolla kuitenkin sellaisia kohteita, että ei sieltä välttämättä ihan hirveä kauas rastista eksy, jos vaan tarkasti suunnistaa. Tossa oli just äsken tommonen tosi hidas kohta. Tässä mä vähän mietin, että mistä mä nyt niin kuin tarkalleen menen tonne jyrkänteiden taakse tai tonne suoreunaan. Mut sit mä vaan ajattelin, että seuraillaan nyt vähän, mistä nämä urat menee. Sitten se ura kuitenkin vähän loppu tässä, kun tuli tällaista risukkoa, niin tähän ei ihan niin paljon sitä uraa synny. Mutta oli tossa jonkinlainen polku kuitenkin. Lähin sitten tosta taittaa tonne vasemmalle, kun tuossa nenän päällä menee tommonen ajouran pätkä. Olisi voinut olla kyllä ihan hyvä kiertää toi pikkunenää tuolta oikealtakin, kun sinne alas olin kuitenkin menossa, mutta tää oli tämmönen varma ratkaisu, että uraa pitkin vaan. Tässä oli vähän sellaista jotenkin huolimatonta toi tekeminen, että niin kuin näkyy, niin aika paljon kääntyy pää ja hidastelee. Ja just luen karttaa tosi paljon ja joudun hidastamaan vauhtiakin sen takia. Vaikka tämä oli oikeasti aika selkeä alue, että tässä olisi vaan pitänyt mennä tosi paljon suurpiirteisemmin vaan tonne suoreunaan ja hakea vaan katsella niitä hyviä väyliä. Tämmöiseen 100 metrin pätkään meni kyllä ihan luvattoman kauan tässä. Tossakin vielä varmisti, että minkä näin jälkeen mun pitää tonne rinteeseen kääntää. Ja sitten lopulta tää ajoura oli ihan todella selkeä, että olisi voinut mennä vaan ronskimmin sinne päin. Oli vähän tämmöstä pikkasen huolimatonta kyllä koko ajan. No tässä mä sitten ajattelin, että turha mun ajouraa seurailla, kun se menee ylös alas koko ajan. Ja tosta lähti ensimmäinen oiko olikin hyvä, kun siinä meni tommonen ura, mutta sitten tässä joutui menee ihan niin kuin ensimmäisten joukossa tästä kohti. En tiedä, miksei tosta ollut kukaan ennen mennyt, mutta säästi sillä ihan hyvin nousua ja pääsin takaisin uralle. Rastiotto vaikutti kyllä tosi selkeältä ja helpolta, että tosta vaan kun ura alkaa taittumaan, niin sitten tonne vasemmalle rinteeseen siellä tulee tollainen tasanne ja sitten kumpare vastaan. Ja nyt tässä vaiheessa, kun tietää, että tää on vielä tommonen ensimmäinen yhteinen rasti, niin kuin näkyy, niin on täällä muutkin käynyt, että tää ei ole enää edes mikään ura, tossa oli jo tommonen kunnon aukio muodostunut. Seuraavalle rastille vaan sitten hyvä lähtösuunta tuohon vasemmalla puolella olevaan kumpareeseen tukeutuen ja kohti tuttua ajouraa.
siinä olikin sitten Joni Hirvikallio kaveriksi tähän osuudelle, niin ajattelin, että no, jos toi nyt suunnilleen samoihin suuntiin menee, niin voisi tässä perässä nauttia matkasta jonkin aikaa, että varmaan menee ihan hyvää vauhtia ja yleensä osaa suunnistaakin, niin kiva saada vähän seuraakin. Oli ensimmäinen tommonen suunnilleen samoilla osuuksilla oleva suunnistaja, jonka näin tuossa matka-aikana. Ja eihän mä tiennyt, onko se 4- vai 5-osuudella, kun mua tosiaan se 45 minuuttia siellä pidettiin. Niin se oli just sen verran, että pääsin samaan aikaan matkaa kuin ne, jotka lähti 5-osuudelle jonkun 5 minuuttia kärjen perässä. No Joni hukkukin sitten siinä samaan tien. Mutta sieltähän se tuli takaisin. Tässä oli mulla suunnitelmana, että oikeastaan varmaan kannattaa kiertää toi viimeinen mäki tuolta polkua pitkin ja mennä ihan tuolta takakautta rastille, että sieltä pääsee kuitenkin sen verran kovempaa vauhtia, että tommonen kierto kannattaa ihan varmasti. Tää alku nyt oli vaan vähän tämmönen, että mä ajattelin, että tällä notkossa ojan vieressä on varmaan ihan kivaa mennä, mutta jotenkin oli hirveä pettynyt fiilis, kun ei tällä ollutkaan sellaista selkeätä nopeata uraa. Ja mä jotenkin vahingossa ajauduin tää oja vasemmalle puolelle Jonin perässä, vaikka mulla oli vähän niin kuin tarkoitus mennä tuolla oja oikealla puolella. Ja nyt mä vähän kiipesin tänne mäellekin pikkasen, kun koitin etsiä, että missä täällä pystyy juoksemaan. Ja mennään tässä ihan ristiin. Sieltä oikealta nyt olisi tullutkin tommonen ura näköjään. Että olisi vaan pitänyt rastiväli alussa olla tarkempi ja pysyä siellä noiden ojien välissä tai jotain. Ja sitten kun mä siirryin tänne ojan oikealle puolelle, niin sitten tässä kohtaa täälläkin oli ihan hirveetä mennä. Et kun välillä nämä tämmöiset vaaleanvihreät ojanotkot on ollut tosi hyviä. Esimerkiksi tuolla treenimaastoissa. Mutta tää ei ollut hyvä. No, onneksi tuolta tulee toi suokohta vastaan, niin helpottaa. Tästä oli vaan pakko puskea läpi. Että ei pikkunyppyläistä tuolta vasemmaltakaan kannattanut kiertää. Vaikka sinne uraa lähtikin. No tässä oli hyvä mennä. Meinas vaan vähän upottaa. Mutta oli ainakin tasasta. Sen verran upottavaa tää oli, että halusin mennä äkkiä tonne lähelle metsäreunaa. Ja sit kun tuli tähän lähelle metsäreunaa, niin sitten tää olikin paljon kovempi pohja. Ja tässä oli jo tosi hyvä mennä. Mulla tuolla kartta-animaatiossa nyt tommonen vauhdin mukaan muuttuva väri tuolla hännällä. Et siitä voi vielä vähän ehkä saada lisää tietoa, että missä maaston kohdissa on ollut hyvä juosta ja missä sitten vähän hitaampi. Tuolla just hännän perässä näkyy aika punertavana toi hidas notko. Tästä tullaankin sitten tuohon polun päähän ja kohta pääsee tielle juoksemaan. Nyt kun tulee taas tietä, niin annetaan taas infoja, että jos täällä nyt on sellaisia tyyppejä eksynyt videon pariin, jotka on vaikka kattellut Jukolaa telkkarista ja vähän kiinnostaisi käydä itsekin kokeilemaan suunnistusta, niin kuntorastit on siihen kyllä helppo tapa. Sinne voi mennä ihan ilman mitään lisenssiä tai mitään ja menee vaan sinne paikalle ja kyllä siellä sitten opastetaan, miten toimitaan. Mä voin laittaa tonne videon kuvaukseen linkin semmoselle sivulle, mistä näkyy noi kaikki, tai ainakin lähes kaikki Suomen kuntosuunnistustapahtumat, niin sieltä voi sitten
katsella, että löytyisikö läheltä sopivina aikoina jotain mahdollisuuksia. Ja jos mietityttää joku että ei oikein tiedä, että miten siellä pitäisi toimia ja haluaa vielä tietää ennen kuin sinne uskaltautuu paikalle, niin voi laittaa vaikka tonne videon kommentteihin ja siellä voin sitten minä tai joku muu vastailla ja antaa neuvoja tai sitten voi laittaa ihan mulle vaikka Instagramissa viestiä. Että ne on tosiaan kyllä todella matalan kynnyksen tapahtumia. No tästä sitten pitäisi kohta kääntää tonne vasemmalle metikköön. Toi jyrkänne näkyy tosi selvästi, se nyt ei kameralla ihan niin hyvin näkynyt kuin mitä päätä pyörittämällä. Mutta tossa oli toi nenä, jonka taakse piti päästä ja sit vaan jyrkänteiden reunaa pitkin ja tossa vähän vielä kattelin, että mikä se tarkka rastipiste on ja katsoin, että joo, että se on joku tommonen notko tuolla jyrkänteiden välissä ja katsoin vielä, että eihän se tässä vielä ole. Joo, ei ole, että on tää pikkujyrkänne ja sitten tän takana on rasti. Ja siellähän se oli. Ja Jonihan se taisi tulla sieltä samaan aikaan. Mä lähdin tosta rastilta takaisin tänne, mistä olin tullutkin. Kun täällä oli ollut niin hyvä mennä, että tiesi, että ei tässä ainakaan paljon häviä, mutta sitten toi rinne on sellainen, että mä en siitä tiedä, mitä siellä on, että se on vähän riski. Niin tuli sitten tänne hyväksi todetulle reitille. Seuraava rasti nyt oli tollanen, että on siinä ihan suunnistettavaa, mutta kyllä toi aika simppeliltä vaikutti, kun näyttää siltä, että voisi olla aika tollaista metsää, missä on hyvä näkyväisyys. Ajattelin, että tosta vähän ennen juomarastia tai juomapistettä, kun kääntää tonne suoreunaan, niin sitä suoreunaa ja suunnella vaan kohti rastia ja sitten siellä lukee vaan kaikkia kohteita, mitä näkee. Ja tässä mä tiesin, että mulla on kyllä ihan oikea suunta. Sitten kun mä katsoin tonne oikealle, mä katsoin, että mikä tommonen jyrkänen nenä tuolla on, niin sitten mä mietin, että hetkinen, että voiko olla, että mä oon mukaan kääntymässä tonne ihan liian vasemmalle tohon väärään notkoon ja sitten mä aloin kääntää vähän tänne oikealle. Mietin, että ei oikein nyt mikään täsmää ja sitten tässä katsoin, että no mä oon nyt täällä ihan liian oikealla tässä kumpareella ja sitten lähdin kääntää rastia kohti. Oli kyllä jotenkin aika ärsyttävä virhe, kun mulla oli tossa ihan hyvää menoa päällä ennen ja sitten sieltä tultiin takaa ohi ja joo, ärsyttävä pikkukoukku. Tää olikin TV-rasti ja sitten alkaa taas hajonnat ja eihän mä sitä nyt tiennyt, mutta kyllä mä epäilin, että nyt varmaan alkaa olemaan taas hajontaa, kun ei hetkeä ollut. Ja no, sit tossa tuli siihen varmuus, kun noi tyypit lähti tonne oikealle ja mä ajattelin, että jos tänne mun rastille menee, niin tossa ei olisi ollut mitään järkeä. Vilkasin vielä, että joo, kyllä ne lähti johonkin ihan muualle, että kyllä nyt on hajonta härdellit taas käynnissä, että nyt ei sitten ainakaan kannata miettiä yhtään, mihin muut menee. Tossa oli vasemmalla noi kumpareet, ne oli hyviä tollasia ohjaavia kohteita ja sit vaan tosta toi rinne alas ja rinteen reunaa oikealle ja sieltä pitäisi tulla jyrkänne vastaan ja oikeastaan täältä jo aika kaukaa näkyy se kumparen muoto vähän omaa silmää, vaikka se ei tässä
kameralla näykkää. Tää väli meni kyllä varmaan aika hyvin. Vaikka en ole mitään väliaikoja nähnytkään, niin ainakin suunnistuksellisesti meni ihan mukavasti. Sitten ajattelin, että hyödynnän tätä notkossa olevaa keltaista kaistaletta tuohon alkuun ja pujottelen vähän noita jyrkänteitä, mutta nyt kun katsoo, niin olisi ehkä pitänyt mennä tästä heti tonne vasemmalle jyrkänteiden väliin ja tonne mäen päällyställe jo tässä vaiheessa, että täältä kun tämän pystyvihreän notkon kautta meni, niin ensinnäkin tuli lisää matkaa, lisää käyriä ja lisää risukkoa. Mutta se oli vaan jotenkin niin intuitiivinen valinta tossa, että en edes miettinyt se enempää. Ja ei tos nyt paljon varmaan hävinnyt. Kyllä toi ihan sujuvasti tosta meni mäen päälle ja sit vaan ajattelin, että vähän mäen muotoa koitan tossa hahmottaa sen lisäksi, että menen kompassisuunnalla kohti rastia ja toi mäen päällisen muoto itse asiassa hahmottukin tosi hyvin tässä, että toi just tää kohta missä on, niin näkyy kyllä sekä kartalla että maastossa ja lippukin näkyy aika kaukaa. Tommonen pikku koukku vaan tohon, että pystyy kiertämään ton pusikon. Kameramies Jeremias Lipsanes siinä otti varmaan jotain muuta juoksia, et ei lähtenyt varmaan mun perään jostain syystä. Mutta sitten olikin vähän tämmöistä pientä reitinvalinnan tyyppistä. Sai Joninkin takaisin seuraksi, se oli ihan mukavaa. Ajattelin, että menen vaan tätä ojaa pitkin koko rastiväli, että siinä saa tollaisen pienen pätkän tietäkin alle ja säästää käyrää tosi hyvin, että ei tarvi niin kuin nousta metriäkään rastiväli aikana. Ja nämä ojanotkot on ollut yleensä tosiaan aika hyviä ja nyt kun ei olisi mitään vihreätä, niin ajattelin, että tämä on varmasti ihan todella hyvä. No olihan tää hyvä joo ja katsoin, että no ei ollut kaikilla sama suunnitelma. Antaa mennä sinne, mä jatkan tässä ojan vieressä vaan ja omasta mielestä mulla oli se oja ja tossa toi näkyykin, että se oli tossa mun vieressä ja sit mä yritin sitä seurata. Ja edelleen on ihan hyvällä reitillä ja sit mä varmaan vähän niinku unohin sen, että mun ei tarvitsisi tosiaan nousta metriäkään ja mä en tiedä mitä tossa niinku tapahtui. Mä olin varmaan näkevinäni sen tien tuolla etuvasemmalla tai tuolla mihin mä oon nyt menossa, mutta no sitten mä vaan juoksin tossa sitten porukan mukana jotenkin ja tässä mä aloin miettiä, että nyt ei muuten ihan kaikki täsmää. No ensinnäkin mun olisi pitänyt käydä sillä tiellä varmaan jo. Ja nyt nämä mäen muodotkaan ei kyllä täsmää niinku yhtään, että ei pitäisi olla tämmöistä kumpuretta tai tollasta tossa. Ja sit piti ihan pysähtyä, että mitähän ihmettä tässä just tapahtui. Sitten vähän pysähdyin ja katsoin, että joo. Missä olen. Ja tajusin, että nyt on tapahtunut jotain ihmeellistä, että eihän mä ole siellä yhtään missä piti olla. Ja vielä pienet varmistukset ja sitten mä tiesin, että missä mä oon ja lähdin kohti rastia. Tässä on nyt tullut kyllä ihan liikaa tollaista pientä huolimattomuusvirhettä. Onneksi tästä nyt ei ihan hirveästi ollut vaikutusta tuohon meidän viestin lopputulokseen, mutta ei ollut kyllä yhtään sellaista tekemistä, mihin olin valmistautunut tänne Jukolaan.
No rastiotto oli onneksi aika helppo tässä, että tätä vaan samaa suonotkoa, missä piti olla koko rastiväli ja tommonen iso kivi, joka näkyy jo tosi kaukaa. Ei jaksanut kääntää karttaa ja katsoa määritettä, että millä puolella kiveä toi rasti on, mutta onneksi se nyt oli tällä puolella, mistä meniinkin. Sitten todella lyhyt väli Jukolan viestin väliksi. Ja tää taitaa olla vielä kaikille yhteinen väli, ainakin tällä osuudella. Ei ollut varmaan muilla osuuksilla, kun ei ollut vielä oikein uraa tähän syntynyt. Mutta suunnitelma oli vaan mennä tänne mäen päälle ja sopivaa suuntaan ja sitten pitäisi kiveen tulla vastaan. Tai ainakin rastipuki. Ja siellähän se oli. Oli tää rasti ehkä, tai ei varmaan ollut itse asiassa muilla osuuksilla, kun tuossa jotain mietitään, mutta tai oli näköjään joku TV-rastikin jopa. Hyvin perillä tästä kisan kokonaisuudesta, kun ei yhtään muistaisi TV-rasteja enää. Mutta tässä oli teoriassa vaihtoehtona lähteä vasemmalle tai oikealle, mutta tielle tässä kuitenkin kannattaa joka tapauksessa mennä. Tänne lähti tämmönen hyvä muiden osuuksien käyttämä reitti ja oli kyllä tosi selkeä polku. Mutta sitten tää polku alkoi taittaa tosta tonne vähän liian oikealle ja sitten mä katsoin, että toi tiehän on tossa ihan vieressä, että eikö ne ole vaan yöllä tajunnut, että ne on jo tien vieressä. Et on tää päivällä vähän helpompaa tää teidenkin löytäminen. Sitten tarjottiin radan viimeistä tämmöstä pätkää, missä olisi voinut kyllä laittaa ihan fyysisesti kaikki peliä vielä ennen loppusuoraan. Kyllä mä tossa yritin ihan hyvää vauhtia pitää, mutta ei tossa ihan semmosille maailmanlopuhapoille kyllä päässyt. Et just kun ties tilanteen, että ei niinku oikeesti periaatteessa ole mitään väliä, että kuinka kovaa tää juoksee. Ja sit kun oli vielä toi alkusuoritus mennyt aika heikosti, niin taisi jäädä vähän mukavuusalueelle tässä tiellä. Lopussa nyt on vielä onneksi pari ihan tuollaista suunnistettavaa rastia. Mä tässä mietin, että olisiko pitänyt mennä tosta tienmutkasta jo vasemmalle, kun mä muistin, että Venlojen viestissä mentiin sieltä ja ne meni sieltä ihan hyvää vauhtia. Siellä voisi olla jotain hyviä uria. Sitten ajattelin, että no ehkä tänne mäen päälle kuitenkin kannattaa mennä, että on se mäen päällystä kuitenkin yleensä sen verran hyvää. Ja tässä lähti vielä tämmönen ajoura alkukin, niin ajattelin, että varmaan tämä myös jatkuu jonkinlaisina suunnistajien tekeminä uriina. Tuolla on toi sama leading-öukkeli, joka on täällä pyörinyt ympärillä jo aika pitkään. Sen selkä nyt vaan tuntuu tässä loppumatkasta menevä kauemmas ja kauemmas. Sitten tämä hyvä ura lähtikin kääntää tonne vasemmalle, niin se oli kyllä vähän pettymys. Joutui lähteä tähän risukkoon taistelemaan. Tämä mäen korkea kohta oli hyvä tämmönen kohde lukee ja sitten aloin katsella tähyämään tonne eteenpäin, että näkyykö siellä noita seuraavia korkeimpia kohtia ja se näkyy myös tuosta puustostakin tuolla, että tässä on tämmönen vähän aukeampi kaistale. Ja tässä oli ihan hieno kyllä juoksennella, että oli tämmönen hyväkulkuinen pätkä ja aurinko nousee ja vähän muitakin suunnistajia niin muisti, että on Jukolassa. Ja homma ihan hyvin hallinnassa, niin mikäpäs siinä. Tässä oli nyt tää vähän tämmönen avokalliokivimuoto ja
suunnitelmana oli vaan mennä tätä nenää pitkin ja sitten pitäisi tulla rasti vasta ja siellä olikin rastilla sen verran porukkaa ja lippukin näkyi suoraan kohti mun tulosuuntaa, että ei ollut epäselvyyksiä tässä. Sitten toi eellä mennyt kaveri lähti kiertää mäkeä vähän tuolta oikealta, mutta mä ajattelin, että koitetaan nyt, että jos tästä suoraan menemällä saisi vaikka vähän kiinni ja pääsisi haastaa loppukirissä. Ei tämä mäki kuitenkaan kartalla ihan niin pahalta näyttänyt, mutta taisin vähän unohtaa, että tällä nämä mäet on oikeasti mäkiä. Oli toi aika tiukka, vaikka tuossa periaatteessa oli vaan 2 käyrän verran noustavaa. Tuolla oli toi iso kivi eessä ja siitä tiesi, että pikkasen pitää tonne vasemmalle taittaa vielä. Tuolla näkyy eessä päin porukkaa ja mä ajattelin, että ne ei muuten ole mun rastin kohdalla ainakaan. Että pitää vähän mennä vasemmalle ja sitten siellä vielä kävi porukkaa leimaamassa, niin selvisi rastin paikka aika hyvin. Sitten viimeiselle rastille olin koko Venlojen viesti ajan nauraskellut, että niinku porukka menee tonne ihan ohi tosta viimeistä rastista tonne johonkin pusikkonotkoon. Sitten jossain vaiheessa tajusin, että hetkinen, että toi on ihan väärin kartotettu. Ja sitten vielä miesten kisassakin, siis itse asiassa ankkuriosuudelle asti porukka pummaili viimeistä rastia. Tuohan se aika hauska sinänsä, että Jukolan viestin kokoisessa tapahtumassa on viimeinen rasti kartoitettu ihan niin kuin aika pahasti väärin. Ja mä tiesin, että kannattaa vaan mennä tänne mäen päälle, että se oikeasti se rasti on paljon lähempänä tätä mäen huippua kuin tuossa kartalla. Kartallahan sen pitäisi olla tuolla notkossa just, mutta oikeasti se ottaisi paljon ylempänä. No se löytyi tuolta mäen päältä kyllä aika kivasti ja sitten vaan loppusuoralle. Ei toi nyt mikään ihan katastrofisuoritus ollut, mutta kyllä mä olisin halunnut ton paljon paremmin suorittaa. Ei tosta semmonen niinku mikään erityisen hyvä fiilis jäänyt, vaikka tosta nyt katoinkin, että jäänyt vaan joku 2 minuuttia lisää kärkeä, mutta siellä kärjessä ei vissi ollut mikään ihan tykkiosuus tossa, niin jäin tuon osuuden nopeimmille jonkun varmaan 7 minuuttia, ja se on kyllä 6 kilsa osuudella aika paljon. No mutta seuraava osuuden viestin vie ja pääsi sitten ihan tosta jatkamaan suoraan. Ei tarvinnut jäädä oottelemaan tonne. Ja katsoin, että siellähän on Syrjälä se Arttu tulossa seuraavalta osuudelta kohta vaihtoon, niin jäin tossa sitten vähän vielä kannustamaan ja ykkösjoukkueen ukot ottikin aika hienon ronssin sieltä vielä. Se oli kyllä hyvin tehty. Tuli sitten vähän parempi fiilis siitä, kun katsoi, että Arttu on tehnyt hyvää osuuden kotijukolassa ja tumppi sitä matkaa tekemään kutososuuden pohjat. Kiitos kun katsoitte videoja ja nähdään seuraavilla videoilla. Moro!